Sean Huff, Suomen jatkolohko alkoi tänään ensimmäisellä ottelua Kroatian vastaan. Kirveellä tappio niitä vastaan, millaista on kommentit matsin jälkeen? Vaikea peli. Kroatia on erinomainen joukko, niin kuin ne näytti tänään. On pitkiä urheilullisuja, ne satutti meitä siinä. Niiden puolustus pääsi, mutta niin kuin, pahimmat asiat, mitkä satutti meitä tänään, oli niin kuin, siinä alussa hyökkäyslevypallot. Siinä alussa meidän puolustus toimi kuitenkin ihan ok, että me saatiin vähän pidettyä niitä niin kuin, ennen heitti ohi, mutta me ei vaan saatu levypalloa. Ja kun me ei päässyt saatu levypalloa, me ei päästy juokseen. Ja ne pääsi vaan niinku painaa. Ja sitten niinku me puolustetaan niin kauan, niin se on niinku vaikeeta. Ja sitten loppujen lopuksi, kun ne pääsi siihen niinku tilaan, että ne sai rikottua sitä puolustusta vähän, niin sitten ne vaan löysi avoimen jätkään ja ne pisti palloa eteenpäin koko ajan. Et siellä ei ollut yhtään mitään epäröintiä tai mitään, että me ei saatu yhtään, niinku, yhtään hajotettua sinne hyökkäyspeliä. Että ne vaan tuli niinku siitä ja hyökkäsi ja vaan niinku raateli meidän puolustuksen. Oliko siinä, että Kroatia sai niin paljon niitä irtopallolla ja hallitsi pallon hallinta niin paljon, että Suomi päässyt pelaamaan omalla nopeudella tänään, mikä tietysti on yksi Suomen isossa aseista täällä näin? Joo, nimenomaan se nopeus on meidän ase ja se, että me saadaan nopea tempo siihen peliin, mutta niinku, samalla yksi meidän niinku, heikkous on meidän koko ja se niinku, korostuu puolustuslevypallon peleissä, mikä me ollaan pelattu mun mielestä niinku, tosi hyvin tähän mennessä. Et se on niinku, se, että se puolustus ei lopu siihen, kun on ohjeettu, puolustus loppuu siihen, että me saadaan levypallon ja se on niinku semmoinen asia, missä meidän pitää vaan aina olla hereillä, aina keskittyä. Tänään noi joukkoja ne on vaan niin aggressiivisia, että me ei vaan, niinku, me ei vaan pysty saamaan niitä levypalloa. Et se on, niinku, et ehkä peli olisi sitten mennyt erilainen, ehkä me oltaisiin niinku, ehkä päästy erilaiseen rytmiin ja ne olisi alkanut ajattelemaan enemmän hyökkäyspäässä, mutta kun ne vaan pääsi painaa päälle, niin loppujen lopuksi se vaan niinku repäsi. Ja tästä näin tietysti tämä ottelu pitää, ei nyt unohtaa, mutta nollata ja katseet seuraavaksi sitten Espanja-peliin lauantaille. Joo, tämä peli on nyt ohi, sille ei enää voi mitään, ei voi enää murehtia, pitää vaan katsoa, tämä oppii tästä, mitä voidaan oppia, mitä voidaan parantaa seuraavaan peliin. Saada jalat kuntoon, taktiikat kuntoon ja ennen nimenomaan tuo puolustuskuntoon, että mennään Espanja-peliin ihan hakemaan voittoa.